Moikka ja tervetuloa kattoon tää mun uutta vlogia. Tänään on keskiviikko aamu. Meillä on Nellankaa tänään vapaa päivä. Mulla on 2 yövuoroa takana ja nyt mulla on 2 vapaata tässä, niin nautiskellaan niistä. Meillä on tänään Nellankaa aika paljon tekemistä. Mistähän me aloitettaisiin? Uimisesta. Hä? Uimisesta. Ei, meillä uimista on ollut tälle päivään suunnitelmissa. Tekemistä olisi tosiaan niin paljon, että mä en oikein tiedä, että mistä me aloitetaan, mutta aloitetaan nyt vaikka siitä, että mä näytän teille ihan ensimmäisenä, että millä mä kuvaan. Nimittäin. Joo, ja se on sen uusi kamera. Joo. Se eli. Uusi kamera. Apua. Apua. Eli kuvaan tällä mun uudella kameralla, Canonin G7X Mark II. Tää kamera oli se, mikä oli se mun haavekamera silloin, kun mä aloitin vlogkaamaan, mutta koska tämä kamera taas Canonin EOS M10 oli silloin tarjouksessa ja tää oli tosi edullinen, maksoin tästä silloin, olisiko ollut 269 €, niin siksi ostin silloin tän. Mut nyt sitten vihdoin ja viimein hommasin itselleni tämän Canonin G7X Mark II, mistä mä oon haaveillut koko tämän ajan. Ja itse asiassa tää kamera on sellainen, että tää löytyy aika monelta vloggaajalta. Sinun kamera ei ole kuin äitin kamera. Tytöt yrittää heti viiä äitin kameraan, mutta ette saa. Ja mä voisin seuraavaksi sitten vaikka näyttää teille, että mitä mä oon tehnyt tänne meidän ylimääräiseen makkariin. Meillä on tosiaan tässä meidän talossa niin 4 makkaria ja 3 makkaria niistä on käytössä. Ja yksi on sitten ollut tällainen ylimääräinen huone, mikä on ollut jumppahuoneena ja lasten leikkihuoneena ja romuhuoneena. Ja tää on vähän elänyt tää huone, tää ei oikein ole löytänyt sitä semmoista omaa käyttötarkoitusta. Ja mua on aina ärsyttänyt, koska tää huone on ollut sitten sellainen aina vähän epäsiisti ja aina kun on tullut vieraita, niin sitten aina vetty tämän huoneen ovi vaan kiinni. Niin nyt sitten tällekin huoneelle on löytynyt käyttötarkoitus, nimittäin. Mikä huoneella tää on? Äitin huone. Niin, tää on nyt äitin huone, eli ei vaan minun huone. Mä oon tänne nyt kehitellyt itselleni tuollaista pienempientä työtilaa. Tähän asti mä oon työskennellyt oikeastaan vähän siellä sun täällä, enimmäkseen tuossa keittiönpöydän ääressä ja sitten välillä makkarissa ja välillä sohvalla ja sitten ne tavarat on levällä ja sitten kun mä käytän todella paljon mun tietsikkaa ja noita kamerajuttuja, niin ressa vaan aina laittaa niitä sitten laatikkoon piiloon ja aina olla siirtelemässä paikasta toiseen, niin sitten mä päätin, että no miksen mä teen tästä ylimääräisestä makkarista niin itselleni työtila. Niin nyt sitten on. Eli minun pieni työtilani. Pöytä on lainassa tältä neidiltä. Tää on vanha pöytä. Niin kuin näkyy, jalka on vähän kierrossa. Tiedätkö hänellä mitä? Tää pöytä on ollut äitillä silloin, kun äiti on asunut mummulla ja pappalla. Silloin kun äiti on ollut pieni tyttö, sellainen koululainen, niin tää pöytä on ollut äitillä silloin käytössä. Silloin tää oli tosin. Niin, silloin kun mä oon asunut siellä, kun mä oon ollut pikkutyttö, niin tää on ollut äitin pöytä. Silloin tää pöytä on tosi ollut ihan eri värinen. Tää maalattiin, olikohan tää sinivalkoinen. Mun lempiväri oli aikoinaan sininen. Kyllä mä vieläkin sinistä tykkään, mutta on nyt hieman lempiväri ehkä muuttunut. Sitten tuossa pöydässä niin on toi Ikean hyllykkö, mihin saa kätevästi noita jalustoja ja sitten tuolla on noi action-kameratarvikkeet. Sitten tuolla korissa on lisää johtoja ja kameran laturia. Ja tässä pöydällä saa olla sitten kännykän linssi. Sitten saa olla tää kamera tässä. Tällä voi kuvailla jotain. Sitten action-kamera nyt puuttuu tästä. Tarkoituksena mulla nyt on tänne ostaa sitten oma pöytä. Nella saa tämän pöydän sitten takaisin. Ja sitten ehkä toi järjestys nyt vähän. Mä ehkä haluaisin tähän ikkunan eteen ton pöydän laittaa, koska meillä on tällainen
metsämaisema täältä ikkunasta, niin tässä olisi sitten kiva tehdä hommia tietokoneella ja katsella ikkunasta ulos. Mut nyt Nella, nyt lähdetään hommiin. Joo, vaan ottakaa vähän minuakin. Elikkä, nyt meillä olisi taas kerran tarkoituksena pistää tää Nellan huone. Voi hyvänen aika, mä en oikeesti tiedä mitä me tehdään tälle huoneelle. Oi oi oi, täällä ei taas mahu niinku kävele. Kattokaa. Tittididi. Oi, armadaageni. Joo, elikkä siis nyt olisi tarkoitus pistää tää Nellan huone taas kerran järjestykseen. Tää on ihan hyvällä alulla, nimittäin esitellään sun toi vaatekaappi. Tittididi. Ai että. Täällä on vaatteet kuule pystyviikattuna ja voin kertoa, että on niinku maailman kätevin systeemi. Mä oon ollut hieman skeptinen tätä pystyviikkausta kohtaan, mutta nyt sitten kun mä oon itse sitä tehnyt, niin ai vitsi kun on kätevä. Mä nyt oon ollut täällä jo muutaman viikon nämä vaatteet ja näin hyvänä nämä kaapit on pysynyt. Mä ajattelin, että mä heti saman tien mullin mallin, mutta ei. Yes. No niin, aikani tässä pohdin tätä Nellan huonetta ja mietin, että miten ihmeessä me saadaan tämä toimi. Meillä on aika sellaiset niin kuin kompaktin kokoiset nämä lastenhuoneet ja tätä tavaraa kun on. Joo, siinä olisi yksi, mitä voisi tehdä, karsia tavaraa, mutta kun meillä leikitään oikeastaan näillä kaikilla, mitä on, ja eikä tämä nyt loppupeleissä ihan niin hirveästi ole. Mutta, niin, me lähdetään käymään Jyskissä ja ostaan tollanen, katsotaan zoomaaksi tuolla. Ostan tollanen kirjahylly. Siinä näette, mun näyttö on rikki. Jippii. Niin, ostan tollanen kirjahylly ja me laitetaan se tohon noin. Näytän vähän paremmin. Eli tosta kun tullaan huoneeseen sisälle, niin tähän oven taakse jää tämmönen niinku, siis tommonen tila, millä ei oikeastaan niinku, se vaan on. Niin tässä on aivan loistava tila tollaselle kirjahyllylle. Mahtuu justiin hyvin tuohon mittasin, että oli niinku perfekt. Niin tohon noin. Sit saa kaikkea tota pikkuselää ja kirjaa ja sun muuta tonne hyllyyn. Aivan loistava. Nyt kummitus. Tuu lähetään. Noni, siinä olisi nyt sitten paketti kasattavaksi. Olipa muuten pikkasen raskas kantaa sisälle. 30 kiloa paino tää hylly. Mutta anyway, nyt pitäisi alkaa tuota kasaamaan, niin ehkä sitten sais tätä kaaosta täältä vähän hallintaan, vai mitä Nella tuumaa? Onko hyvää nakkia? Mm-hmm. Jam, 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 jam. No niin, nyt on. Jee. Siellä on nyt oven takana ja ovi mahtuu aukee. Niin paljon kuin sen tarviikaan päästä aukeamaan. Yes, tässä tuli hyvä. Kiva. Vielä viitti alkaa järjestelemään. Nämä oli muuten hauskat. Mahtuu kaikkea prinsessajuttua sitten tuonne sisään. Vielä ei piti alkaa vaan laittaa mitään leluja tänne, kun pitää laittaa tää hylly vielä kiinni tähän seinään, ettei vaan aika herkästi veikkaan, että tulisi tuo hylly tuolta kumoon. Jee, huone alkaa olla ready. Itse mä en niinku ymmärrä, että miten ei ole aikaisemmin tajunnut ottaa tota nurkkaa tuolta käyttöön. Nyt saa niinku kaikki lelut ja kuitenkin ovi pääsee aukeen hyvin ja yes. Sitten mä näytän vielä teille, mä ostin tänään tuolta Jyskistä, oli alennuksessa, ei maksanut kuin muutama hassu euron, niin tommosen taulun, make your dreams happen. Ja tossa on tommonen tarra Prismasta, life is too short to wait.
Kotona käytiin tuolla ratsastamisen jälkeen niin Klaas Olssonilla. Kokkolan Klaas Olsson muutti uusiin tiloihin, niin sieltä tuli ostettua noita ledikynttilöitä. Mä ajattelin tuohon laittaa ledikynttilät, kun ei viitti oikeita polttaa siinä. Sitten ostin lampun tuonne eteisen palaisimeen, vähän tuommoisen pienempi wattisen, ja Kiia sai sitten lyijytäytekynä ja lyijyjä, ja sitten ostin peilin. Mun on pitänyt pitkään ostaa jo tämmönen jalallinen peili, niin nyt ostin. Ja sitten, mihin se kartta meni? Sitten ostettiin tämmönen maailmankartta. Tämmönen. Tää oli aika iso. Tää oli 137 kertaa 89. Huhu. Iltapala syöty ja lapset on nukkumassa, ja aamusta asti tullut touhuttua vähän sitä sun tätä, mutta on mennyt kyllä vapaapäivä talteen, kun on kerennyt hoitaa paljon kaikkia asioita ja tehdä semmosia juttuja, mitkä on taas vaan vähän niinku roikkunut. Tyttöjen päivän kohokohta oli varmaan toi ratsastaminen, ja äitinpäivän kohokohta oli varmaan, kun sai ton nuoremman tytön eli Nellan huoneen järjestykseen. Mutta tämmönen vlogi tällä kertaa. Olipa pitkästä aikaa mukava taas vlogata ja kuvailla, ja täytyy muuten sanoa, että on muuten ihan sairaan hyvä tää uusi kamera. Nyt niinku huomaa eroon siihen vanhaan, niin tää on niinku... Mut nyt ettei tää veny sitä vlogia ihan tuhottoman pitkäksi, niin kiitos todella paljon, kun katsoit tän videon. Heitä peukku ylös, jos tykkäsit tästä, ja tilataan mun kanava. Ja nähdään toivottavasti mahdollisimman pian. Oli nimittäin tosi mukavaa vlogata taas pitkästä aikaa. Nähdään taas. Moikka!